Hei ja tervetuloa kaikki. Olen Katerina Salmi ja esitellen tällä videolla Erasmus Plus-rahoiteisessa SME Cluster Growth-projektissa kehitettyn SME Growth Self-Assessment Toolin, eli PK-yritysten kasvun itsearviointityökalun. Tämä PK-yrityksille suunnattu verkkopohjainen työkalu auttaa mittaamaan yrityksen kasvukykyä. Saat nopean yleiskuvan vahvuuksista ja heikkouksista. Työkalu tarjoaa tiekartan, joka tuo esiin yrityksesi potentiaalin ja kehityskohteet. Otat työkalun avulla sujuvasti mukaan myös työntekijät ja kumppanit jatkuvaan kehittämiseen. Itse arvioit yrityksesi kyvykkyyksiä kasvun johtamisen, yhteistyön, kansainvälistymisen ja muiden näkökulmien kautta. Työkalu antaa sitten arvokasta palautetta, mukaan lukien vastauksiin perustuvia suosituksia ja toimintasuunnitelmia. Työkalu on kuin henkilökohtainen yrityskonsultti, joka on käytettävissä rinnalla milloin tahansa. Ja mikä on kenties paras asia? Voit käyttää tätä työkalua toistuvasti, seurataksesi edistymistäsi ja mukautaaksesi strategioitasi yrityksesi kehittyessä. Ole ensimmäisten eurooppalaisten yritysten joukossa, joka käyttää tätä työkalua. Vieraile verkkosivustollamme ja aloittaa itsearviointimatkasi jo tänään.